No niin, moro taas. BJK Peluri. Joo, ja 101 väliallu TV. Ja tänään me tehdään tämmösen skuuttivideoja. Niin, tosiaan me ollaan skuuttiparkissa Vilusen skuutti. Tai ei tänne mikään parkki tai no. Joo. No joo, tää on ihan semmonen skeittiparkki vaan. Niin, skuutti VMX skatepark. Joo, eli me kuvataan tässä nyt kaikki temppuja ja tämmösiä juttuja. niin. Mutta Joo. Niin mennään. mitä? Mennään videon. Jep. Jep. Niin. Albu vetää. Nice. No niin. Ja. No niin. Se vetää. Ei ihan reili onni. Sori noista. No niin, tämmöteet klipit saatiin aikaiseksi, mutta... Joo. Sori jos vähän lyhyt video tuli. Joo, ei saata tästä kauheasti mitään, kun täällä on aika paljon säkkejä ja tämmöstä, mutta... Joo. Se oli tämmönen video tällä kertaa. Se oli sitten moro!